Sanoin, että järjestänyt hyvänä aika, semmoinen tilaisuus, jos saa vähän muistella asioita. Nyt se on järjestetty ja aivan järkyttävän hyvä porukka paikalla. Ja, että se ei ole vaan meidän pönöttämistä ja puhumista, niin minä päästän nyt kaikki tästä joukkueesta, joka täällä paikalla, niin puheeseen. Ja ne kertoo kaikki tässä näin, että miksi on mukana. Miksi on, mikä on niin sanonut, että on kekissä ja täällä niin mukana. Että, niin ihan pienellä sanalla tai muuteta ja lauseella, niin se mulle riittää ja varmaan muillekin. Mutta, ja sitten muutkin saa tietää, että miksi tämä on täällä, koska on niin pitkältä ajalta nyt porukkaa täällä. Täällä on vanhoja jermuja ja sitten on meitä nuorimpia kavereita. Että ihan kiva. Että, ja toivon, että nyt jokainen tulee mikille ja kertoo, että mikä on homman nimi. Sano ensin nimensä ja sitten, että miksi, miten liittyy tähän Kempeleen kiriin. Mä vaan nyt mikin pyörimään täällä näin. Aloitetaan tästä Aajasen Joppe, on kyllä hemmetin hyvä aloittaa. Oho. Tämä tuli kyllä täydellisenä yllätyksenä, että joutui tämmöiseen puhumaan. No mähän tulin Kempeleen kiriin vuonna 75 ensimmäinen kerran. Siis tulin kun pyydettiin. Se pitää korostaa aina. Ja pelasin tosiaan ykkösjoukkueessa vuoteen 87 asti. Ja siinä noustiin ja laskettiin välillä ja sitten taas noustiin ja taas laskettiin ja sitten noustiin jopa ykkössarjaa ja niin edelleen. Ja kyllähän tämä peliura on osoittanut sen tässä seurassa, että tässä seurassa on viihtynyt. Ei tässä voi muuta, ei voi muuta sanoa. Ja edelleenkin olen ostanut kausikortin melkein joka vuosi ihan kannatuksen vuoksi. Vaikka ne on joka pelejä käynyt edes katsomassa. Kuitenkin. Todella hyvä seura, täytyy sanoa. Kiitos.